Darwin oli aika keskeisellä sijalla. Joo. No sitten tässä on ruotsinnos tästä tota noin lajien synnystä. Oi joo. Ja tää on 1871. Joo. Onko sama vuosi vai oliko siinä? Joo, tai tää oli tää. Oliko 71? Joo, mutta mut et se ei ole varmaan ensipainos. Niin. Mä en niinku oikein tiedä, että missä se ensipainos nyt sitten on. Että et tota, kun ei mitään tässä, tässä nyt sitten... Tyypillinen historia, että se on tietenkin napannut sen matkaan. No niin, se on se yöpöydällä. Tässä on ensimmäinen ajatus on se, että näin on käynyt. Mä oon just kattonut, neloselta on tullut lauantain aina se Librarian tämmönen seikkailusarja, missä on sellainen niin kuin pahan voimia vastaan taisteleva kirjastonhoitaja. Se on tosi hauska. Eli normaali arkityötä. Kyllä. Sitten siinä on aina joka jaksossa se jossain tulee jotain sellaisia niin kuin just one-linereita, niin kuin tällaista se kirjastotyö. Mutta tosiaan se voi olla, että kun näkään ei tietenkään ole järjestyksessä, että se voi olla, mutta he ei ole kyllä nyt laittanut mihinkään lappua. Että, ja sitten näistä humboldteista he puhuu, että nämä kosmos, tämä on ilmeisesti...